Moikka! Minä olen Kosti Laivamaa ja valmistuin lähihoitajaksi osalta 2020 keväällä. Mun mielestä hyvä lähihoitaja on avoin, sosiaalinen ja reipas. Lähihoitajaopinnot sopii sellaiselle tyypille, joka haluaa olla erilaisten ja eri elämäntilanteissa olevien ihmisten kanssa tekemisissä ja jotakin nostaa huolenpito. Jos mietit lähihoitajan ammattia, oot avoin ja teet työt hyvin, niin töitä riittää aivan varmasti. Osao. Kaikki on mahdollista.